No niin, ja siitä uuteen jaksoon. Tänään lähdetään Hämeenlinnaan juoksemaan puolimaratonia. Katsotaan, miten jalka riittää 137 kilosella hepulla siihen hommaan. Ja sen pidemmittä puheita voitaisiin siirtyä tuohon keittiön pöydän ääreen katselemaan vähän, että mitä sinne tarvitaan mukaan. Mullahan ei mitään sen erikoisempia erikoisvarusteita ole kuin Asiksen juoksusukat. Ehkä liittyy vähän taikauskoon sillä, että ensimmäisen puolikkaan juoksin aikoina niin samanlaisilla Asiksen juoksusukilla, niin nyt jotenkin on semmonen niinku default-asetus päällä, että noilla se kuuluu juosta. Sitten on tämmönen käsipussukka, mihin mä laitan puhelimen ja vähän muuta tavaraa. Ja sitten tää on suolaa, tämmönen suolapussi, jos tarvii vähän saada suoloja. Ja sitten mulla on sortsien alla tämmöset vähän niinku juoksutrikoot. Jotkut tosimiehethän vetää ihan suoraat trikoot jalassa, mutta mä haluan laittaa siihen vielä sortsit päälle. Joo, ja juoksun alussa varsinkin täällä pussukan sisällä on sitten vielä vähän jotain tämmösiä keelejä ja vauhtikarkkeja. Sekä sitten mulla on tämmönen lunttilappu, missä mulla on ensimmäisen puolikkaan ajat per kilometri ja sykkeet per kilometri. Niin pääsee vähän seurailemaan, että onko tahdissa vai ei. Ja juoksukenkinä, lenkkareina mulla on tämmöset Hokan Clifton 9. Nää on ollut mulla varmaan jonkun alle vuoden. Rupeaa olemaan aika syödyt. Näihin on kilsoja tullut varmaan semmonen karkeasti 1000 juoksukilometriä. Mä en näitä käytä oikeastaan milloinkaan muuta kuin silloin kun on joko lenkillä tai sitten juoksukisoissa. Tuntuu, että nämä saattaa ehkä olla näiden lenkkareiden vikat juoksut sitten tässä. Ja juoksupäivän aamupainohan mulla on semmonen markka 37,5. Tossa niinku huomattiin, niin painohan ei ole ihan semmonen perinteinen kestävyysjuoksijan paino. Toki mulla se paino on ollut aikoinaan vielä merkittävästikin enemmän. Mä oon viimeisen 2 vuoden aikana tiputtanut painoa yhdessä vaiheessa 70 kiloa ja nyt se lukema taitaa olla suunnilleen miinus 55 kiloa. Kesäsin se paino pikkusen aina nousee ja talvisin se sitten laskee. Mutta tää on nyt 4. puolimaratoni ja kyllä mä uskon, että taas tullaan maaliin, eli 4. kerran päästään puolikkaan maaliin. Varmaan aikatavoitteesta joutuu aika paljon antamaan periksi. Mulla tosissaan ennätys on 2 tuntia 15 minuuttia ja sit se ihan ensimmäinen silloin aikana oli 2 tuntia ja 35 minuuttia muistaakseni. Niin tänään lähdetään juoksemaan ehkä 2 tuntia 30 minuuttia. Sillä kuitenkin, että pääasia olisi, että pääsis reitin läpi ja vielä sillä lailla, että olisi hengissä. Ja myöskin niin, että ei tarvitsisi lähteä käymään sairaalassa, ettei tule mitään nestehukkaa tai muuta. Ja sitten me ruvettaisiin olemaan valmiina lähteä. Mä tosissaan autolla menen sinne Hämeenlinnaan ja jätän sen jonnekin sinne ja juoksun Hämeenlinnassa. Kyseessä on siis Hämeenlinna puolimaratoni tai maratoni. Siellä on matkoina 10, puolikas ja täysmaratoni. Mä tässä ennen juoksua imeskelen ainakin nämä 2 pulloa ossia, eli oussiita ja ehkä sitten pikkusen vielä lisääkin tossa, kun päästään sinne. Ennemmin juo liikaa ja käy pissalla kun kesken matkaa, kun sitten se, että juo liian vähän ja tulee nestehukka tai lähtee pahimmassa tapauksessa taju. Matkan varrellahan meillä on siinä 4 juottopistettä. Ne on noin 3-5 kilometrin välein niin, että 21,1 kilometrin matkalla meillä on 4 juottopistettä. Otetaan varmaan vähän pätkää tuossa matkan varrella, miltä se juottopiste näyttää. Siinä juottopisteellä juomisessa niin haasteeksi tulee monesti se, että kun se juoma pitää ottaa siitä niin kuin matkaa. Ensinnäkin siitä 2 desin muki, niin sitä on täytetty ehkä desi tai 1,5. Sitten kun sä nappaat sen vauhdista kyytiin, niin puolet siitä nesteestä on siinä maassa.
Sit kun sä juostessa juot sitä, niin sä vedät puolet väärää kurkkuun ja puolet tulee nenästä pihalle. Ja sit sulle jää siitä juottopisteestä käteen käytännössä puoli desiä juotavaa ja sitten semmonen olo, että sä tukehdut siihen nesteeseen. Sen takia todennäköisesti aika moni ottaa omia juomia mukaan semmoiseen juoksuvyöhön. Mä en ole niin ammattilainen, että mulla olisi mitään juoksuvöitä tai muita sellaisia mukana. Sekä sitten toinen syy varmaan, miksi osalla on omat juotavat mukana juoksuvyössä, on se, että varsinkin isommissa puolimaraton tapahtumissa, niin siihen juottopisteelle kertyy jonkun verran ruuhkaa. Ja varsinkin silloin, kun kävin juoksemaan siellä Berliinissä sen puolimaratonin, niin mä uskon, että se oli noin minuutti tai puolitoista per juottopiste, mitä sitä aikaa tuhraantui. Ja sekin tommosella puolikkaalla minuutti puolitoista per juottopiste, niin se voi tarkoittaa loppuaikaa 4-7 minuuttia. Jollekin se on tärkeetä, että sekin aika saadaan säästettyä. Mulle nyt tänään on ainakin tärkeintä se, että mä pääsisin ehjiin nahoin maaliin. Ja vielä sillä, että pystyisi jatkamaan toimintaa myöskin sen puolimaratonin jälkeen, koska kyllähän näihin puolimaratoneihin liittyy osittain myöskin se suorituksen jälkeinen palautuminen. Ja sen merkitys on ainakin itselle todella suuri, että se palautuminen hoidetaan juuri tietyllä tavalla. Mutta tästäpä lähdetään sitten moottorimarssille kohti Hämeenlinnaa. Ja tällä kertaa mä päädyin ottaa myöskin kuulokkeet mukaan juoksulle. Vaimolta on lainassa tommoset pinkihtävät JBL:n Bluetooth-kuulokkeet. Ei oo tosissaan aikaisemmin ollut kuulokkeita mukana juostessa ja on vähän semmonen ehkä taikauskonen, niin kuin ehkä sukistakin huomasitte, että samoilla sukilla on vedetty kaikki puolikkaat ja nyt pikkusen ehkä jännittää ottaa kuulokkeita mukaan, kun ei ole aikaisemmin ollut. On vähän semmonen, että tykkään, jos joku homma toimii, niin tykkään olla muuttamatta mitään, mutta lähdetään koittamaan musiikin voimaa tai podcastin voimaa. Sehän voi olla, että se alkaa kulkemaan ihan eri tavalla, kun kuuntelee musiikkia sitten siinä samalla. Tosissaan tuohon musiikin kuunteluukin liittyen, niin on ehkä sillä, että kun aloitin ensimmäisen puolimaratonin, juoksin silloin Berliinissä viime vuoden keväällä ja siellä oli juoksijoita semmonen 43 000. Ja siellä oli esimerkiksi sillä, että jokaisen kilometrin kohdalla oli bändi soittamassa ja siellä oli käytännössä sen koko 21,1 kilometriä sen verran sitä väkeä, että molemmin puolin sitä juoksureittiä oli aidat, mitä vastaan ihmiset nojaili. Ja se oli käytännössä koko juoksureitin, niin molemmat puolet ihmisiä ihan täynnä. Siellä oli jonkun kirjoituksen mukaan muistaakseni 130 000 katsojaa siinä 21,1 kilometrin matkalla, niin siinä on ehkä se tunnelma semmonen, että halusin mennä ilman kuulokkeita, kun siitä saa kuitenkin aika paljon fiilistä siitä yleisöstä ja siitä, että ne bändit soittaa ja muuta. Sen takia siellä ei tullut kuulokkeet käytettyä ja sillä opilla mentiin sitten viime kesän Hämeenlinnan puolimaratoniin, mutta sitten taas ehkä se tapahtuman koko oli viime vuonna Hämeenlinnassa vähän shokki. Sä tuut sieltä 43 000 juoksijasta ja 230 000 ihmisen yleisöstä juoksee Hämeenlinnaa, missä juoksee ehkä 400 juoksijaa ja yleisö on ehkä 300. Niin se tunnelma oli vähän erilainen. Ja siinä oli siis tosi paljon semmosia pitkiä hiljaisia pätkiä, missä olisi ehkä kaivannut musiikkia jonkun verran. Olisi ollut jotain kuunneltavaa ja ehkä se kuunteleminen tai sen yleisön seuraaminen niin vie ajatuksia pois siitä omasta tekemisestä sen verran, ettei tule mietittyä, että onko mä nyt tosi hengästynyt tai jaksankohan mä tätä, vaan se vie ne ajatukset siihen, joko siihen musiikkiin tai sitten katselee, että mitä siellä yleisössä tapahtuu. No sitten taas tänä vuonna oli Helsingin Running Day, missä kävin juoksemaan puolimaratonin ja siellä taas sit juoksijoita oli monta kymmentä tuhatta ja oli yleisöäkin tosi hyvin paikalla, niin siellä ei sitten taas tullut missään nimessä mieleen, että olisi edes laittanut kuulokkeita, vaikka olisi ollut mukana. Joten nyt sitten täytyy katsoa, miten noiden kuulokkeiden kanssa nyt sitten tehdään. Loppuviimein sillä ei ole kuitenkaan mitään väliä, että onko niitä kuulokkeita vai ei ja mikä se on se tunnelma. Se jalka kuitenkin vie eteenpäin sitä juoksijaa ja aika paljon siinä on kiinni omasta jalasta se, miten se puolimaratoni menee. Se, että jollain ei ole geelejä mukana tai ei ole musiikin kuunteluvähkeitä mukana, niin ne on keskimäärin niin tekosyitä mun mielestä. Mua ei oikeastaan tässä puolikkaassa nyt
huoleta mikään muu kuin se, että miten toi lämpö vaikuttaa. En ole näin lämpöisessä ikinä juossut. Ja sekin mitä nyt kävin juoksemassa mennä viikolla muutaman testilenkin, niin olihan se kauheata niin kuin juosta 30 asteen lämpötilassa, kun on tottunut juokseen siihen 22 asteeseen ja monesti vielä matalammissakin lämmöissä, kun iltaisin käy juokseen, niin on jo sen verran viilentynyt keli. Mut se me nähdään tässä tämän päivän aikana, että miten se juoksu kulkee tommosessa helteessä. Toki muutenkin toi treenaaminen on jäänyt pikkusen vähemmälle juoksun osalta nyt kesällä ja on ehkä enemmän sitten pyöräily. Pyöräily on ehkä vähän mukavampi aktiviteetti tälleen näin lämpöisillä keleillä, kun siinä se ilmavirta on kohtuu paljon isompi kuin juostessa, niin siinä ei ehkä sitten tuu ainakaan näennäisesti niin kuuma kun polkee versus se, että juoksee. Otin stopin tähän Riksun Apsille, kävin ostaa vähän vielä lisää juotavaa ja pari patukkaa. Saa pikkusen jotain vattaa ennen kuin lähdetään juoksemaan. Ja näin on numerolaput saatu. Tosissaan kisakeskus on tässä Hämeenlinnan jäähallilla ja tässä on startti ja maali. Nyt sitten juodaan vielä pikkusen ja valmistaudutaan lähtöön puoli tuntia, niin ollaan jo kirmaamassa. Palataan tosta reitin varrelta sitten tuntojen ja ajatusten kanssa, niin ei mitään. Sitten meillä on kaikki valmiina. Kädessä on pussukka kiinni ja startti on aikaa semmonen 10 minuuttia. Laitan tosta vielä Bluetoothia kuulokkeet päälle ja sit me lähdetään juoksemaan. Mä otan varmaan vähän videoa tosta matkan varrelta kun juoksen, mutta todennäköisesti ei puhetta niihin pätkiin enää tuu, vaan jutellaan sitten juoksun jälkeen. Raaka on keli 28 lämmintä, mutta ei se auta. Lähtee juoksuun. Vajaa 4 menty. On kyllä. Kova on sykä. Tahti on 6.32. Tavoite oli 7.07. Mutta ei viittis himmata vauhtia. Ehkä sykkeen takia olisi hyvä vähän himmata, mutta mennään nyt. Johon tässä on kohta 25 pinnaa. No ei oo kyllä lähelläkään tultu, mutta juoksemallahan tästä selviää. Siitä puolet syliin. On kyllä kova. En tiedä, parikymmentä on kovempi syke kuin normaalisti. Semmonen 7 tultu. Aika pahalta tuntuu. Syke on semmoset 15-20 lyöntiä enemmän koko ajan kuin yleensä. Varmaan johtuu tästä lämmöstä tai sitten siitä, että on pikkusen tullut painoa lisää. Vauhti on semmonen 6.44 per kilometri. Ollaan alle tavoitteen kuitenkin. Syke semmonen 160, 165. Tuolla on Hämeenlinna. No niin, vajaa 10 tultu. Ihan täys. Auringon paahde. Ei auto. Reilu puolet jäljellä. Mitä päällä? Ei oo kyllä näin pahalta tuntunut ikinä ennen. Mutta ei se auto. Palataan taas.
molemmissa jaloissa on rakot. Jossain 8 kilsan kohdalla alkoi tuntumaan. Ja nyt se on niinku varma, että isot rakot on semmonen varmaan 1,5 tuntia vielä enää, niin ollaan maalissa. Eli karun jälkeen on tiedossa jalkojen osalta. Kiitos. Semmonen 16 tultu. Reilu 5 vielä jäljellä. Johan tästä nyt maaliin mennä. On kyllä ollut tiukin puolikas ja ehkä jopa urheilusuoritus, mitä on ikinä tehnyt. Mutta koitetaan nyt tehdä pois. No niin, pikakilsa ja 95 metriä päälle, niin olisi puolikas tavoiteltu. Kova ollut retki. Näin 240, 59. Suuret onnittelut. 59. Se oli siinä. Kiitos. Ja näin on saatu lenkkarit pysähtymään. Aika paljon tuli jalkoihinkin vaurioon sitten rakkojen muodossa. Muutama tunti juoksusta ja homma on purkissa. Ei mikään paras aika, mutta suoritus. Kyllä helle rokotti aika paljon aikaa, mutta se on semmoista. Siinä oli 137 kilosen miehen puolimaratonipäivä. Kiva kun katsoitte videon ja palataan sitten taas seuraavissa filmeissä. Moro!